Todella hyvät fiilikset, että ei olisi varmaan kovin moni uskonut, että viimeinen peli jäljellä ja meillä on täysin mahdollista se suora kisapaikka vielä tässä vaiheessa. Hieno boosti saatiin tuosta viime pelin lopusta, että se kantaa varmasti meitä huomennakin vielä. Meillä on laadukas joukkue. Meillä on yksinkertaisesti hyviä pelaajia, jotka on pelannut hyvin ja ei mun mielestä edes mitenkään erityisesti olla venytty näissä peleissä, missä ollaan saatu pisteitä kovia joukkoita vastaan, vaan ihan semmoista perustekemistä oikeastaan. Ja, että se on vaan hyvä, että siellä on vielä sitä venymisvaraa, että vieraissa ei ole vielä pistetili avautunut, niin nyt on sitten hyvä paikka avata se. Mä veikkaan, että Italialla on aika kovat paineet huomenna ihan varmasti, että ne pelaa kotikentällä ja niillä on myös pakko ottaa tästä pisteitä. Ja, me taas on tultu tänne kiusaamaan niitä ja voitettiin ne jo kotona, niin ne on valmiiksi jo vähän pelkää meitä ihan varmasti, että se on hyvä asetelma meille. Ja ne oli silloin aika vaisuja, se mitä mä muistan, että vähän yllätyinkin ehkä kuinka passiivisia ne oli. Ja mä veikkaan, että nyt kotikentällä ne lähtee vähän aggressiivisemmin ja rohkeammin, että siihen pitää olla valmis ja siellä on taitavia pelaajia, fiksuja pelaajia. Meidän pitää pysyä kärsivällisenä, että varmasti toivottavasti tuomari ottaa heti peli haltuun, että siellä varmasti vapareita yritetään kalastella ja aikaa pelata, että siinä pitää vaan meillä pysyä pää kylmänä. Pyritään lähteä niin kuin mihin tahansa otteluun, mutta totta kai se vaikuttaa. Mä veikkaan, että se enemmän vaikuttaa sille positiivisesti, että ei vitsi, että nyt jos tää voitetaan, niin se voi tulla se suora kisapaikka.